No niin, terveisiä taas pajalta ja tommosen setin posti sieltä toimitti tai senkkeri ja tässä on hieman jouduttu muokkaamaan, niin kuin näette tuolla vesipumpussa noin alumiinispeiserit, niin nyt sitten kävi niin, että tää meikäläisen ilmastointi ei osu mitenkään tuohon ton spacerin takia, eli joudutaan vähän alumiinilattaa hakemaan tuolta purkaamolta ja tekee tonne lohkon ja kiinnikkeen väliin samanlainen, että saadaan ne samalle tasolle ja sit rupeaa ilmastoinninkin kiinnitykset osumaan, mutta muuten siis ilmastoinnin kiinnike oli ihan polton systeemi ja niin päin pois. Sitten seuraavaksi täytyy ruveta mittailemaan noita hihnan pituutta tohon. Ja ihan siisti paketti kaikkineen tää setti. Ja seuraavaksi olisi sovitus ja sitten täytyisi alkaa maalailemaan tätä lohkoa tästä väriin. Mä mietin, että maalaanko mä nää latureitten sun muiden kiinnikkeet myös. Se on nyt vielä pikkusen vaiheessa, mitä mä niitten kanssa teen, mutta noin niin. Katsotaan. Nyt mä lähden käymään siellä Romiksella hakemaan sitä alumiinia ja sitten täytyy hommata myös öljykorkki. Tuosta on korkin joku näköjään hukannut. Mutta se nyt on pieni murhe. Näyttäisi olevan sama homma vissiin täällä ohjausteostimen pumpussa sama juttu, eli korkki on hukassa. Mutta sellaista täältä tänään.